Pitkin syksyä on kuultu aika synkkiä YT-uutisia. Paljon ihmisiä on irtisanottu ja ulkoistettu. Edessä tapauksessa, josta kerromme seuraavaksi, huonommille työehdoille ulkoistetut työntekijät päättivät reagoida. He eivät hyväksyneet huonompia työehtoja ja irtisanoutuivat. Kääntäjinä työskentelevien Veera Välimäen ja Ilmari Pirttilän elämä muuttui lokakuun alussa hetkessä. Silloinen työnantaja MTV Media ulkoisti heidät ja 112 muuta kääntäjää PTI Internationalille, josta molemmat olivat kuulleet pelkkää pahaa. Pian alkoikin kääntäjien joukkopako BTIltä. Se oli semmoinen sekasortoinen kauhupaniikki. Oli ihan tunneskaalaa laidasta laitaa. Kyllä mä muistan, että Ilmari lähti silloin sinne tiedotustilaisuuteen, jossa tämä asia selvisi. Niin mä soitin ja mä muistan, että kyllä mä itkin siinä. Se oli tosi katkera uutinen mulle. Seuraavana maanantaina meillä oli jo uuden työnantajamme infotilaisuus, jossa me haluttiin kysyä, että mitä tapahtuu meidän työehtosopimukselle ja sen erillissopimukselle, jotka siis raukeaa ensi vuonna. Tätä kysyttiin monella eri tavalla ja moneen eri otteeseen ja minkäänlaista suoraa vastausta ei saatu. Välimäki ja Pirttilä päättivät olla hyväksymättä tilannetta. Sen sijaan he irtisanoutuivat. Saman päätöksen teki lähes 100 muuta ulkoistettua kääntäjää. Sä irtisanoudut 15 päivää ja mä 16. Ja tuli se shokki aika suurena, koska meillä oli etukäteen paljon tietoa BTI:stä. Se on meidän alalla ollut pitkään semmoinen toimija, johon on suhtauduttu hyvin epäileväisesti. TV-ohjelmia suomentavat kääntäjät eivät halunneet tehdä töitä firmalle, jonka he katsovat polkevan työehtoja. Palkan arvioitiin laskevan 3500 eurosta runsaaseen 1000 euroon. BTI polkee palkkoja. BTI ei anna työntekijöidensä ryhmittyä. BTI suorastaan kieltää työntekijöitään puhumasta firman asioista uhkasakon nojalla. Me tunnetaan henkilökohtaisesti useita kymmeniä BT:llä kääntäviä toiminimellisiä ihmisiä, jotka on kertonut, että työolosuhteet on kestämättömät. BTI on kieltäytynyt solmimasta koko alaa koskevaa työehtosopimusta. Yhtiö pakottaa kääntäjät yrittäjiksi ja vaatii heitä esimerkiksi luovuttamaan tekijänoikeutensa ilman erikorvausta. A-Studio yritti tavoitella BTI Internationalin toimitusjohtajaa Paula Kaurismäkeä. BTI:ltä ei annettu hänen puhelinnumeroaan eikä Kaurismäki vastannut A-Studion soittopyyntöihin. Kaurismäki lähetti julkisuuteen viime viikolla avoimen kirjeen. Meidän tarkoituksemme on ollut koko ajan tarjota teille vakituisia kokopäiväisiä työpaikkoja BTI International Oy:ssä. Ja toivomme vilpittömästi, että mahdollisimman moni teistä päättää jatkaa yhteistyötä kanssamme. Kaurismäen mukaan BTI olisi tarjonnut kääntäjille ehtoja, jotka ovat lähellä MTV Median ehtoja. Se on ihan täyttä paskaa. Se, mikä tässä ei ole nyt tullut esille, on se, että broadcast text olisi vaatinut lähes 2 kertaa enemmän työtä, päivässä tehtyä työtä, sen palkan eteen. Eli se reaaliansio on näin ollen about puolet siitä, mitä me ollaan ansaittu. Se on huono tarjous. Uusi tarjous olisi lisäksi alittanut AV-käännösalan työehtosopimuksen vähimmäispalkan. Vaarana on, että ulkoistamisista tulee keino, jolla yritykset kiertävät suorat irtisanomiset. Pettymyksiä ovat kokeneet esimerkiksi entiset Nokian työntekijät, jotka ulkoistettiin Accenturelle. He joutuvat nyt irtisanomisuhan alle, kun Accenture aloittaa YT-neuvottelut. Nokian muutosta tutkinut Etlan Pekka Ylä-Anttila myöntää, että ulkoistamisia voidaan käyttää irtisanomisen korvikkeena. No, se on varmasti yksi keino, joka ehkä sitten herättää julkisuudessa hiukan toisella lailla huomiota kuin se, että irtisanottaisiin ihmisiä suoraan. Ja ehkä se on myös väylä yrittää pehmentää jollain tavalla tätä irtisanomisprosessia tai ainakin yritys siihen. Eli yritykset käytännössä tietävät, että nämä ihmiset lähtevät, mutta että eivät itse halua tätä irtisanomisprosessia käydä läpi? Voi tästäkin olla tietysti kysymys. Sitä on vaikea tietää kussakin yksittäistapauksessa, mutta se on täysin mahdollista. Välimäen ja Pirttilän elämä on nyt mennyt täysin uusiksi.
sitten siinä irtisanoutumisen jälkeen pistettiin autoa myyntiin ja soiteltiin vähän vanhemmille. Ja tässä nyt sinnitellään muutama kuukausi, yritetään etsiä töitä ja edes jotain tilapäistöitä. Aikaa jää myös lapsille ja harrastuksille. Me ollaan enemmän kotona. siis aika paljon saa olla lasten kanssa nyt että. Kaikenlaista semmoista uutta soviteltavaa juttua, joten me nyt niinku yritetään löytää itse jostain ratkaisuja, että me pystytään ainakin toimimaan jotenkin, että heillä säilyisi arki silleen normaalina.